Etusivu. Aura ja Jukka. Yle X etusivussa puhutaan nyt romaneiden asemasta Suomessa ja vieraana on meidän puoluekampanjan suunnittelija ja toimittaja Maria Freeman. Tervetuloa. Kiitos. Ja sitten on räppäri Bulle, joka on tehnyt tähän kampanjaan biisin nimeltä Permu ja se kuullaan pian. Tervetuloa. Terve. No kun viime aikoina on puhuttu niin paljon siitä, että miten asioista pitää ja saisi puhua, niin otetaan tähän alkuun, että mä tiedän henkilökohtaisesti sen, että manne on loukkaava sana, romania käytetään noin niin kuin virallisesti, mutta miten on joiltakin kuullut, että mustalainen olisi joillekin romaneille ok? Mites teillä? No mä ainakin itse ajattelen niin, että mua saa sanoa mustalaiseksi, mutta onhan siinä tietysti semmoinen tietty millä äänenpaineella ja kyllä sen tietää, että miten se ihminen sen sanoo, mutta jos haluaa pelata varmaan päälle, niin kannattaa käyttää sanaa romani. Mä taas koen itse olevani mustalainen, että mä en loukkaannut, jos sanoo mustalainen. Mannehan nyt selvästi on haukkumista, mutta mustalainen on mustalainen. Samalla kuin suomalainen on suomalainen tai valkoinen, whatever. No, miten valtaväestö noin ylipäätään teidän mielessä suhtautuu romaneihin? Kumpi aloittaa? Mä voin aloittaa. No valtaosa suhtautuu just niin kuin mä tossa biisissä sanonkin. Mä löin siihen biisiin kaikki ne ennakkoluulet, miten mä koen, että joku suomalainen näkee mustalaisen. Se on tosi itseironinen biisi ja hyvä, että mä oon käynyt katsoa vähän niitä kommentteja, että jengi on tajunnutkin sen, että se on itseironiasta kyse. Niin siinä mä niinku vähän vedän överiksen, miten ne näkee, mutta siinä on ne yleisimmät. No entäs Marja? Aika pitkälle samaa mieltä. Siis kyllähän se vaan niin on, että mikä on ihan hullua, että joskus 100 vuotta sitten ne ennakkoluulot on ollut aika täsmälleen samat, mitä ne on vielä tänäkin päivänä. Eli mitä ne on? No, me varastetaan ja me melkeinpä vielä kuljetaan hevosilla ja siis ne on hyvin tämmöisiä niin kuin alkukantaisia ja vanhoja. Et jotenkin, en mä tiedä, jotenkin mä toivon, että ollaan 2000-luvulla, että ne vois edes uudistua. Että okei, olkoon nyt sitten ennakkoluuloja, mutta että vois ne nyt vaikka ajatella, että me ollaan vaikka hakkereita tai jotain muuta, tiedätkö, jotain uutta, mutta toi nyt rupeaa olemaan jo vähän vanhaa. No miten se käytännössä, esimerkiksi Bulle, miten sä oot kohdannut syrjivää asennetta Suomessa ihan konkreettisesti? No mulla on ainakin ollut tosi paha ongelma ton niinku töihin pääsemisen kannalta, työhaastattelu ja kaikkea, että onko se sitten sukunimi, mikä siellä painaa niin paljon, että mä en oo sitä silleen, mä oon kuitenkin aika suomalaista elämää elänyt johtuneen siitä, että faija on ollut melkein koko mun elämän linnasta, mulla ei ollut silleen mahdollisuutta ikinä elää sitä täydellistä mustalaiselämää, että mä sain siitä jotkut vaikutteet ja se missä mä oon sen huomannut, niin on just kaikki työllistyminen ja tämmönen. No koulussa ehkä jonkun verran, kun mä olin koulukodissa aikanaan ja siellä sai osakseen, ei kovin paljon, koska mä en antanut se haitata. Niin, mut muuten ei, toi työllistyminen on tosi vaikeaa ollut mulle ainakin. Eli siinä tehdään jonkinnäköinen niin kuin työnantajat skannaa. Niin, että jos sä ajattelet, että meillä on tässä näin esimerkkinä Rainer Haagert ja Mikko Suomalainen, niin kumpi pääsee duuniin? Niin. Miten, Maria, onko se niin, että romanina joutuu tekemään kaksin verran tai enemmänkin töitä sen eteen, että pääsee työelämään kiinni? Kyllä mä väittäisin niin. Ei se välttämättä aina ole niin, mutta hyvin usein ainakin. Minkälaisia ennakkoluulia sä oot kohdannut, Maria? No, tohon työllisyyteen liittyen mullakin on henkilökohtaisia kokemuksia. Joskus kauppiksen aikoina niin kävi niin, että mulle joutuu opettajat sanomaan, että sovitaan niin, että sun ei tarvi Maria käydä ollenkaan työharjoittelujaksoja, koska ei me saada sulle paikkaa. Joo. Kävikö se näin? Se kävi niin, mutta sitten mä lopetin sen koulun jossain vaiheessa kesken. Mä ajattelin, että miksi mä että mä en pääse, jos mua otetaan ilmaiseksi sinne töihin, niin miksi mä opiskelin tälle alalle, että ei mitään järkeä. Mä tiedän, mulla kävi ihan samalla. Mä en päässyt yläasteelle tettiin. Se oli kuulemma liian iso riski laittaa mua tettiin. Mä olisin halunnut videofirma Makuuni tettiin. Vuokraa jengille leffo. Ehkä se oli sit liian haastavaa. Se oli liian riskialtista hommaa panna mua sinne. Nämä on kyllä jotenkin ihan tosi pysäyttäviä esimerkkejä ja nämä kertoo niistä stereotypioista tietysti, mitä ihmisillä on valitettavasti. Mutta mitä on romanikulttuuri sitten ihan oikeasti? Mikä on teidän mielestä se on kuitenkin oma asiansa? Siis mä voisin pitää teille 3 tunnin luennon kulttuurista. Mä uskon, että se on jotain sellaista tietoa, mitä kukaan teistä eikä kuulijoista tarvi oikeasti, mutta että ehkä tärkein juttu on se, että me eletään ihan samanlaista arkea kuin tekin. Siis me aamulla herätään, me lähdetään töihin, viedään lapset tarhaan, haetaan ne tarhasta, tehdään ruokaa ja
tapellaan niiden lasten kanssa ja illalla nukkumaan ja katsotaan leffaa. Ei siihen sisälly mitään sen ihmeempää. Sitten on tietysti jotain tällaisia niin kuin tapakulttuurijuttuja, että vaikka miten toimitaan keittiössä, että ei laiteta astioita vaikka lattialle, mutta että ne ei vahingoita ketään eikä ne niin kuin millään tavalla niin kuin hallitse sitä elämää sillä tavalla, että se pitäisi jotenkin olla ihmisten tiedossa. En mä tiedä, osaanko mä kertoa sitä niin, miten mä tarkoitan, mutta että nämä on semmoisia aika perusjuttuja kuitenkin meille, mitä välttämättä sit valtaväestölle niin kuin tietysti on niin kuin outoja ja ihmeellisiä. Se on varmaan se, mikä tekee sen meistä niin kuin, ehkä sen oudon käsityksen antaa, että kun tapakulttuurissa on sellaisia niin, mutta jos otetaan vaikka pukeutuminen, niin sehän erottaa heti näkee, missä on romaninainen, kun tulee isoja hameita vastaan, niin valota vähän, että mikä siinä pukeutumisessa on esimerkiksi semmoinen, miksi se on tärkeää, miksi se on erilaista kuin valtaväestöllä? No se, mikä on huvittavaa, niin se on joskus aikoinaan lähtenyt siis ihan talonpoikaiskulttuurista. Siis joskus aikoinaan Suomessa on maalaistalon emännät on pukeutunut pitkiin hameisiin ja sitten jossain vaiheessa joku on keksinyt laittaa sinne muotivillityksenä jonkun suikaleen samettia ja sitten mustalaisnaiset on siitä ottanut itselleen niin kun mennyt siihen samaan suomalaistrendiin mukaan ja sitten se on siitä pikkuhiljaa muokkautunut. Se sametti on lähtenyt nousemaan ylöspäin ja nykyään se on sitten siinä muodossa, missä on. Mutta siis tämä meidän hame on oikeasti lähtöisin suomalaisista trendeistä. Mutta se, mitä se merkitsee nykyään meille, niin sillä on tietysti erilainen merkitys. Että se on ensinnäkin se, että kun nuori tyttö päättää laittaa sen hameen päällensä, niin se on samalla niin kuin semmoinen tietynlainen tunnustautuminen sille, että mä elän tämän kulttuurin mukaisesti ja niin kuin näytän sen kaikille. Että siihen liittyy tosi paljon asioita kyllä. Tällä kampanjalla herätellään siis, pyritään eroon niistä ennakkoluuloista ja stereotypioista, joita on, mutta miten te näette sen, että onko romani vähemmistöllä joku vastuu myös siitä, että miten te voisitte niin kuin tulla vastaan siinä, kun suomalainen on tällainen juro ja kaikki mikä vähän poikkeaa, niin helposti pannaan sinne lokeroon. Niin onko jotain, mitä romanikulttuurista puolelta voitaisiin tulla vastaan? Toi on aika vaikea kysymys sillä, että mä en tiedä, miten mä voin tulla enempää niinku vastaan, että mä koen kuitenkin aika suomalaistuneeni, että tän enempää mä en pysty niinku tulla omalta kohdalta vastaan. Et tosiaan kun mä löysin siihen biisiinkin se koko ironisuuden silleen yhtenä pakettina, niin se mikä mä vastaan sun kysymykseen nyt kysymykselle, että löytyykö vielä jotain muita ennakkoluuloja, mitä mä en luetellut. Niin siis siellä kuulijoille kerrottakoon, siellä on siis puukko, vermo ja ravit ja hevoset ja mersut ja pöllimiset ja juuri nämä. Aivan. Et se on varmaan se, että moni kokee liikaa mustalaiset uhkaksi. Ehkä siinä herää jotenkin semmoinen pelko vähän, että tuolla saattaa olla puukko. Vaikkei sillä tosi asia se soiskin, mutta sellainen kuva vaan, että se pitää ihmisiä vähän jotenkin varpaillaan. Mistä se kumpuaa? Kai se johonkin kuitenkin sitten suomalaisten kokemukseen perustuu. Mä matkustin perjantaina junalla Kuopioon ja sitten tuli 2 romania istumaan mun viereen. Ja oikeastaan mä en keksinyt mitään muuta syytä siihen, kun pohdin tätä aihetta, että miksi suomalaiset kokee niin stereotyyppisesti romanit, niin on se, että he ovat jotenkin ylpeämpiä ja kova-äänisempiä kuin kantasuomalaiset. Se painotus tuolle viimeiselle sanalle etenkin, siis kova-äänisiä, joo. Mutta se on just, eli siis me suomalaiset emme siedä sitä, että joku tavallaan uskaltaa puhua julkisessa paikassa kovaan ääneen, muuta kuin puhelimeen. Okei. Niin. Ehkä se on kyse tästä sulkeutuneisuudesta. Ehkä vähän sulkeutuneempia ihmisiä sitten. En mä tiedä, eikä siinä ole varmaan mitään kulttuuritekijä. Se on vaan ihmisen perusluonne. Jos ei ole tottunut siihen, että joku puhuu vaikka puhelimeen ja kovaa ääneen metrossa, niin kyllä se sille alkaa katsoa itsekin, että mitä tuo touhuu. Yle X Etusuun vieraina ovat romanikulttuurista puhumassa toimittaja Maria Freeman ja räppäri Bulle. Ja meidän puoluekampanja, sehän on romaneihin liittyvä parhaillaan käynnissä oleva tiedotuskampanja, ja sen just pitäisi herätellä ihmisissä näitä ajatuksia stereotypioista. Ja mukaan on lähteneet muun muassa näitä Suomen räppäreitä, jotka on tehnyt romanikulttuuriin liittyviä biisejä. Niin kuinka tämä kampanja on otettu vastaan, jos puhutaan vaikka ensin romaneista?
Mun mielestä tosi hyvin. Siis palautetta on tullut tosi paljon ja pääasiassa pelkästään hyvää. Tietysti Bulle nyt vähän sekoittaa pakkaa, mutta se oli mun mielestä se tarkoituskin. Ja siis tämä, mikä tuli meille yllätyksenä, mä kuulin tästä itse viime viikolla, mutta että siis tämä Bullen biisi sekä myös Retraman biisi, niin tämä on levinnyt myös esimerkiksi Romaniaan. Eli siis sosiaalinen media on tehnyt tehtävänsä ja sieltä on lähtenyt linkkejä maailmalle. Ja siellä oli muitakin maita muutama lisäksi, mutta että etenkin Romaniassa niin Bulle on aika suosittu tyyppi tällä hetkellä. Anteeksi muuten tietämättömyyteni, mutta onko Suomen romaneilla ja Romanian romaneilla joku yhteys muu kuin tämä mustalaiskulttuuri? No siis mustalaiskulttuuri ei ole yhteistä Romanian romanille ja Suomen romanille. Meillä on täysin erilaiset kulttuurit. Siis meillä on sama etninen tausta, mutta ei mitään muuta yhteistä. Sanoit, että Bulle vähän sekoitti pakkaa, eli viittasit siihen, että hän pelaa näillä stereotypioilla. Puukko viuhuu videossa ja hymyillään vähän sille. Kyllä. Ja oli muuten oma puukko. Ihan ite otin sen mukaan. Nyt on kerrottava, kyllä mä muistan sen hetken, kun sä tulit sen puukon kanssa sieltä. Se oli vielä myyntipakkaus. Se oli vielä paketissa. Sen ennen kuvauksia. Kyllä. Niin, se oli oikein vartavasten hankkima, jotta voisit vahvistaa, tai niinku leikkiä tällä stereotypilla. Joo, hevosta mä en viittinyt ottaa, kun mä tosiaan allerginen. Mä pystyn menemään metriin lähemmäs. On siinä kas mustalainen. Ootko sä saanut mulle jotain negatiivista palautetta sitten niin kuin, romanien suunnalta? No, että miten ei tällaista saa tehdä, ei meitä tällaista saa esitellä. No joo, kyllä silleen niinku, että oon saanut vähän kritiikkiä, mutta se on tullut vähän niinku tuolta vanhemmalta koulukunnalta. Silleen, että ne ehkä kokee, kun ei ne koe räppiä niin musiikiksi eikä mitään. Sitten kun ne kuulee sen räppibiisin ja siinä ironisoidaan niitä, niin kyllä mä ymmärrän sen, että ei se voi niinku kuulostaa hyvältä. Vaikka se ehkä valtaosan mielestä olikin hyvä niinku hyvää huumoria, mutta kaikki ei koe sitä samalla lailla. Kyllä mä ymmärrän sen. Kohta siis kuullaan toi Bullen biisi, jonka nimi on siis Permu, eli perusmustalainen. Mua kiinnostaisi tähän loppuun vielä oikeastaan kysyä, että kun on oma kulttuuri ja jotenkin eletään samassa maassa rinnakkain, niin onko se ratkaisu teidän mielestä se, että integroidutaan, että jotenkin mennään lähemmäksi valtaväestöä vai mitä pitäisi tehdä, että kaikki vois elää rauhassa ja ei ole sellaista stereotypioita? Mä oon joskus sanonut jossain seminaarissa, missä mä oon ollut puhumassa, se oli joku poliisien joku tämmönen, mihin mua pyydettiin kertomaan romaneista ja siellä kysyttiin vähän samantyylistä kysymystä, niin mä sanoin silloin, että vähemmän oppaita ja enemmän ihmisiä. Siis niin kuin, että oikeasti meistä tehdään ihan älyttömät määrät kaiken näköisiä lehtisiä ja vihkosia, mistä voi niin kuin lukea, että kuinka romania voi lähestyä ja jos sä oot siinä ja siinä ammatissa, niin miten sun täytyy niin kuin käyttäytyä tämän romanin kanssa, mutta niin kuin come on. Siis me ollaan ihmisiä. Niin, ei olla se meillä on yhteinen kieli ja mikä siinä voi olla vaikeaa. Niin. Etusivu. Aura ja Jukka.